Remo täällä. Tänään aloitellaan kutosdivaria matkamestaruuteen sarjan osassa 10. Kaksi peliä. Aika varmasti. Okei, jos tulee heti niitten ekan kahden pelin joukossa tappio, niin sitten otetaan kolmaskin siihen. 12 pistettä vaaditaan, että täältä pääsee pois. Tästä tulee jänskää. Ykkösmaalivahdille sopimusta ensimmäistä kertaa. Täällä on Darlingkin ollut aika kultainen kerta kaikkiaan, joten pistetään sille oikein iso sopimus sinne, koska se on vaan niin beast kaiken kaikkiaan. Jengi siis, se on niin vakiintunut ja se on niin hyvä kuin se vaan voi olla niillä pelaajistoilla, mitä se sisältää. Ja kaiken kaikkiaan toiminta on parempaa kuin mitä tämän HUTin kokoonpano valikko, näin esimerkkinä. Jotenka mennään toteuttamaan tätä tämän joukkueen paremmuutta. No, sanotaan nyt vaan, että hyvyyttä. No miten toi nyt voisi sanoa? No mut joka tapauksessa painetaan ensin ympyräisten X:ää. Jatketaan peliin. Ensimmäiseen otteluun vastaan asettuu Filthy Danny, jaahas, HUT. Kukas tuo se äijä on? Nyt on kyllä tuota noin niin nimet pielessä, eipäs tulekaan mieleen. Se tulee kuitenkin pelissä saman tien sille, että no miten mä nyt tonkin pystyin unohtamaan taas. Florida. Siperian jokerit. Jahas. Gadrö, Kuznetsov, Jakupov. Ai, siitä eka maalipaikka. Mä niin kaavailin sen. Se oli yhdestä eka minuuttia. Ihan ihme juttu, että se eka minuutti kestääkin noin pitkään. Ja sille pistetään Verbataa aloitukseen. Kuviota. Maybe. 1-0. Oho, nopea YV-pujotus sieltä, niin Johnny Gaudreau paikallaan. Täydellinen alku. Kerrankin toi kuvio toimi. Ei kannata pistää noita äijä aloittaa alivoimalla. Okei. Ei herrakö. Vaffonde. Schultz. Vähelelelen. Okei, nyt. Tää äijä vaan snaippas mulle. Darlingi ei nyt kyllä nyt. Et ansaitse kultaa. Aha, Kudrow loukkaantu. Ok. Nyt siitä rebound. Siellä on maalin kulmalla. Zibaneat loistavasti. Kaksi maalia. Molemmat one-timereita. Yllättävää. Mut silti. Teidän täytyy kyllä myöntää, että toi haku tuot maalin kulmat oli kyllä aika nopein ovella. Oho. Mitäs mä nyt taas säädän tossa? Entäs... No, eikö se nyt saada sitä lämärisyöttö maali? Nyt kyllä vähän lagaa. Pahaa entelevästi. Mulla. Ai, mä niin kaavailin sen. Mua vähän pelottaa, että mulla on tuo puhelimen netti nyt vähän takkuunut. Se on heittänyt pihalle, että... En sitten yhtään ihmettele, että jos on ihan varautunut siihen, että jos saattaa tulla disconnect-tappio ensimmäistä kertaa erittäin pitkään aikaa mulle. Se olisi toinen disconnect-tappio, mikä mä nauhoitan. Ensimmäinen on tuolla NHL 15 pakettijoukkuessa erässä sarjassa. Pystytte löytämään sen sieltä. Ei herranen aika. Taas rebound-taktiikkaa ja sitten se on tasaan. Miettikää nyt. Nyt mä näen sen, kuka sen kapteeni on. Onks Kuznetsov oikeesti ton näkönen? Snaippi. Ehdottomasti. Snaipperille snaippi maali. Siinä olisikin ollut jänskä lämärisyöttömaali. Koitin kyllä semmoista snaippia tossa nyt sitten. Ensimmäisen erän jälkeen tää on niinku... Yllättävästikin 3-2. Ja taas on one-timereita. Se on tämmönen one-timer-päivä nyt tästä. No jos niitä snaippeja tulee paikkoja, niin sitten ne käytetään, mutta... Ennustinpas oikein. Tossahan tuo näkyy. Hyökkäys on aika 4-1. Laukaukset kolminkertaisesti. No okei, melkein molemmat. Ei pieni liioittelu ole niin pahasta. Joissain tapauksissa tietysti on. Pysykää jätkät korrekteina aina. Määttää ja parkkaa.
kovi. No niin, taas tulee lagit mulle. Kohta mulla menee poikki. Nyt oli kyllä niin kovaalla paikalla se rystyveivin paikka siinä, että semmonen ujutetaan tällä kertaa. Se vauhti vaan on niin huimaa kerta kaikkiaan. Kyllä se tästä nyt huomataan, että kyllä se nopeus vaikuttaa yhäkin niinku aikas. Törkeen paljon. Aina sama juttu NHL 13 lähtien. Ai, näittekö te miten lähellä toikin oli tossa? Ja kammaleeri läpi. Ai, tolppa siitä. Siellä taas paikassa. Sitten siinä oli joku maalikehikko tiellä. Tyyli. Odotetaanko samaa kuin silloin? Tuleeko identtiset maalit? Melkein. Pitäisi ehkä vähän tulla... Mitä mä tein siinä edellisessä kerran? Mä tulin sieltä niinku lähemmäs tuolta laidan kautta, okay? Nyt se meni tuohon heittäytymään, okei. Okay. Elikkä se niinku vois väittää, että se tajus sen, mutta nyt mä en tajunnut vetää tosta. Ja zibanejat läpi siellä, niin... Tuleeko? Ei, Tarlinki ei toista viivakutia päästänyt. Okei, okay. Toi on kyllä pakko myöntää, että toi oli kyllä aika tasainen itse asiassa toi. Aha. Koukkua. Ja siitä maali. Huhhuh, mikä kuvio. Miten mä vaan onnistun aina pujottelemaan täältä? Siis mä en tiedä itekään suunnilleen. Järkyttävä. Darren Helmi. Pistä Vatasella vaan persettä sen pakille siinä ja Ekbladille ja sit vaan joku Helmi vaan tulee ja liukuu sen kiekon kanssa maaliin saa. Higaan! Tainapas ottaa vähän huikkaa. Hiback! No päästinpäs mä nyt sen aika helposti sieltä, mutta eipäs tehnykään. Nyt kyllä just näin. Heti ylivoimalla. Se on jännä se jäähyhän. Mä sain sen jäähyn siitä, kun se ei ollut kiekossa. Kahden maalin ero taas. Siis toinen niinku käytännössä samanlainen. Mikä tossa on? Miksi se maalivahti mene kiinni siihen tolppaan? Ihan ihmeellistä. Mä vaan koitin vaan sitä just sen takia, koska se meni sille Helmillä. Siinä ekaskin tilanteessa siinä Helmin maalissa, niin mä vaan niinku vedin sitä, koska mulla ei ollut muuta vaihtoehtoa tai mitään. Se oli niinku epätoivoinen yritys, mutta se näköjään menee. Näin ne hotspotit löydetään, äijät, hei. Ja nyt se on taas niinku gone. Ai se toimii noin. Mä muuten osaan tulevaisuudessa vetää noista. Olisinko ehkä saanut enemmän maaleja tässä, jos mä en olisi koettanut hakea vaan pelkkiä lämärisyöttä maaleja. Miten noi on oikeasti noin vähissä noitten mittarit? En mä oo tommosta nähnyt oikeastaan missään vaiheessa. Älä nyt jaksa. Huh, mä katsoin, että se melkein jo katkes. No tein mä nyt yhden. Mä mietin just tota kuvioa. Raitin äijä, siitä niin viivalle kiekko. Toi olisi edellisessä videossa, mä just mietin tota, vai oliko se sitä edellisessä MM-videossa. Että kun pudottaa tosta aloituskuviosta viivalle ja nousee ja vetää just tosta, että siitä tulee maali. Mikä? Videon täytettä. Pakko! Uskomatonta, ei katkennu. Vois kattoo signaalin vahvuuden vaikka seuraavaksi. Ekat pisteet kutos divarista. Loistavaa. Meillä on vielä toinen tai ehkä jopa kolmaskin tässä. Saa nähdä jos vaikka katkee, niin otetaanko riski vielä kolmanteen, jos tulee seuraavassa semmonen. Siinä on sitä, että sit ne on meni vähän merkitykset, että miksi kun äijä oli gone. Se siitä. Niin joo, se Gaudreau. Kädet kolme ottelua, uskomatonta, käsivamma. Valmiita menemään. Mä oon kutos divarissa ja mulla näkyy, että mulla on 70 sopimuskorttia kokoelmassa vielä. Se on ihan hyvä luku. Toisen otteluun, se haki taas yllättävän nopeasti. Vastaan asettuu Vikings.
Okei. Okay. Silloin, eikö toi Ryan McDonough? No, se meinaa sitä, että läjä nyt on aika hyvä tiimi sittenpä, veikkaisinpa. Hei, mä oon muuten kotona. Tää peli katkee, mutta se ei välttämättä sit oo mun katkeeminen. Sieltä voi katketa näköjään myöskin. Siis se, vaikka se näyttää, että se on satunainen kotivieras, niin kyllähän se on pakko jotenkin mennä silleen, että onks PS4 mukaan niin aikaa edellään oleva systeemi, että siellä niinku se, jolla ei ois varpinetti, niin se muka sitten pyörittää sitä peliä. Tää äijä on tota noin niin tämmönen, joka painaa starttia tässä näin. No, ei kai sitten onnistunut. Nää kotiparat mulle niin tuntemattomat, että siitä tolppaan. Nää ohjaukset on liian tehokkaita, mitä nää koneet huitoo. McDonough liikkuu silleen pahaa enteilevästi. Nyt tulee taas tää laki. Se on muuta. Eikö mennyt? No joo. Sitten tää Filppula tulee tuolta niin sairaan nopea. Näittekö te miten sairaan nopea se Filppula oli suhteessa näihin muihin? Suoraan vaihdosta. Eikö se Vanejärki tullut suoraan vaihdosta? Oi oi, mikä maa. Lasketaanko toi Finseriksi? Ei sitä tietenkään lasketa, mutta siis kuitenkin. Nää L2 lämärit on myöskin back. Ja mulla on yhä tuo Vancouverin maskotti. Aina ne on pelinessä ensimmäiset pitää kattoa. Vähän toi Sivanajärin animaatio. Totta kai sit animaatio näyttää vähän kömpilöltä, mutta perhana kun se toimii hyvin. Maali! Removeivi peliin! Mä oon nyt ottanut sen nimen. Mikä se on se? Kun se, sitä ei voi sanoa, että se on niinku maalin takaa tuleminen enää, kun ei sit tulla suoranaisesti niinku maalin takaa, kun ei sitä voi taivuttaa siitä kulmasta enää. Syötin tän mun vastustajan läpi ajoon näin helposti. Juoni. Niin. Tolppaan siitä. Ois tosta pitänyt kyllä vetää takaisin syöttelöintä. Ja toinen tolppa. Oisko se ollut maalivahdihäirintää? En mä itseasiassa tiedä. Oh my. Hei. Ei. Ei se vaan pääs. 2-0 ekaara jälkeen. Tää ei kyllä semmoista ilotulitusta ole ollut kuin ne edelliset episodit. Vire huonontunut pikkuhiljaa koko ajan. Tääkin aika tasainen tää ekaara loppujen lopuksi. Ai ai, taas tolppa. Hetkinen. Pomppi. Sillä on joku De La Rose. Nyt on kyllä pakko tehdä maali. Taas tolppa. Tää on cheese-peli. Tää on niinku totaalinen cheese-matsi. Mene nyt sisään. Mene sisään, ei vaan millään. Lähteekö tää? Tai jotain? Kyllä. Mut siis mitä? Kuten huomaatitte näistä mun koosteista ja niistä tolppien määristä. Siis kuitenkin. Toi mun reaktio ehkä jäi tuohon maaliin vähän vajavaiseksi, mutta katsotaan, jos mä pystyisin nauraa tälle jälkikäteen. Hih! Analysoidaan tää tilanne niin kuin ihan neutraalista näkökulmasta. Mä koitin vetää tuossa jalkakikkaa, näin ollen, mutta ei. Sillä on tämä yksi pelaaja, tämä maila, mikä häiritsi mua tässä koko ajan. Ja sitten täällä on tällainen Hörnqvisti täällä. Ilman sitä mailaansa. Niin hän päättää kaikessa viisaudessaan syöttää sen omaan maaliinsa. Se ottaa kyllä kimmokkeen tosta Lindholmista. Osuu ensin sen luistimeen. Ja sitten saa kuningasajatuksen. Se varmaan yritti syöttää sen Lindholmille tai jotain kädellä omalla alueella. Lindholmi ei tätä tiedä, koska hän on hänestä vain metrin päässä.
ja kiekko ohjautuu maaliin. Tämä on yksi suurimmista mestariteoksista, mitä NR voi tarjota. Aitoa realismia. Arvaamattomuutta, jääkiekon arvaamattomuutta. No sitä tää kyllä tuo. Ei tässä mitään bugia ole sinällänsä. Paitsi se, että tämä Hörnqvist vaan on ihan helvetin tyhmä tässä, kun se päättää omalla alueella alivoimalla syöttää sen kädellä kohti omaa maalia ylipäätään. Analyysi on päättynyt. Tämä oli hassun hauskaa. Mikä näissä on näissä mun peleissä, kun aina tapahtuu jotain ihan kummallista? No, 2-0 rekordi tällä hetkellä kuitenkin kutosdivarissa. Näkemiin tältä erää, jatketaan matkaa mestaruuteen seuraavan osan ja episodin merkeissä. Rekordi näkyy alhaalla, sen pohjalta seuraavaan videoon. Outro lähestyy jälleen, ei sitä sen enempää. Loppas.